Moikka! Mä oon Tarja Eloranta, tämän kurssin valmentajasi. Tervetuloa tälle kurssille. Tosi hienoa musta, että sä oot mukana tällä kurssilla oppimassa uutta omasta johtajuudestasi ja myös ihmisistä. Mä haluan kertoa ensin tähän aluksi, että minkä takia valmentaja johtaminen on mulle tosi tärkeää. Mä oon toiminut pitkään vaativissa esihenkilöjohtotehtävissä rahoitusalalla, asiantuntijaorganisaatiossa, missä oli paljon asioita, monimutkaisia asioita hoidettavana ja ratkottavana ja haluttiin päästä siihen parhaaseen lopputulemaan laadun näkökulmasta ja asiakastyytyväisyyden näkökulmasta ja totta kai myös sen tuloksen näkökulmasta. Meillä oli muuttuva työympäristö, missä me toimittiin, paljon digitalisoitui siinä hetkessä, siinä ajassa ja mä huomasin tosi nopeasti myös esihenkilönä, että kun oli iso tiimi ihmisiä, keitä johdin ja toimin esihenkilönä, niin se, että mulla on kaikki vastaukset itselläni, niin ei ole kauhean tehokasta tai mä en sitä kautta pysty auttaa heitä niin paljon kehittymään, kuin että mä otan valmentavan johtamisen taidot käyttöön ja tuen heitä erilaisissa tilanteissa, autan ajattelemaan ja pohtimaan asioita, vaihtoehtoja ja löytämään niitä ratkaisuja, joita kokeilla. Samalla mä huomasin, että ne ihmiset sitoutu siihen, mitä he teki, ja ne tuli kertomaan mulle sen jälkeen, että hei, mä oon tässä onnistunut hyvin, tämä meni hyvin, tämä ei mennyt hyvin, että hei, auta mua vielä tässä, että mitä mä teen tässä kohtaa. Ja sitten lopulta päädyttiin yhdessä juhlimaan sitä, että hei, että tämä meni tosi hyvin. Ja sitä kautta mä autoin jokaista yksilöä oppimaan ja kehittymään ja hyödyntämään omia vahvuuksiaan myös siellä töissä. Ja ajattelen, että ylipäätäänkin meissä ihmisissä on erilaisia vahvuuksia, ja kun me rakennetaan tiimejä, toimivia tiimejä ja työyhteisöjä, niin meidän pitäisi saada ne vahvuudet käyttöön. Ja sitä kautta onnistutaan yhdessä. Mutta valmentavan johtamisen rooli on ennen kaikkea sitä, että se mahdollistaa sen työssä oppimisen ja se tukee henkilöitä saavuttamaan tavoitteitaan, oppimaan, kehittymään ja tekemään työn onnistuneesti. Ja sitä kautta se kehittyminen jatkuu kautta ajan. Se ei ole mikään semmoinen yksittäinen oppimismahdollisuus, vaan se on sitä jatkuvaa työssä kehittymistä. Ja esihenkilönä mulle oli tosi tärkeää, että mä pystyin ihmisten kautta saada ihmiset oppimaan ja onnistumaan, ja sitä kautta se vaikutti myös mun omaan tyytyväisyyteen mun työstä ja koin, että se oli niin kuin merkityksellistä ja semmoista, mitä mä halusinkin tehdä. Ja kun ihmiset kasvaa ja onnistuu, niin sehän on aivan mahtava juttu, että he on sitten saa onnistumisia ja vaikuttaa sitten heidän tyytyväisyyteen ja intoon ja energiaan ja sitä kautta niin se on niinku, se johtaminen on parhaimmillaan sitä yhdessä ajattelua ja yhdessä oivaltamista, asioiden kokeilemista ja sitä, että tulokset syntyy siellä arjessa, mitä se onkaan, mitä me tehdään. Ja tämän takia mä just uskon, että kaikki tämä muutos meidän työympäristössä, mitä tapahtuu tälläkin hetkellä ja mitä tulevaisuus näyttää, me tarvitaan sitä muutoskykyä siellä arjessa. Ja valmentava johtaminen on siihen se työkalu, millä me sitä mahdollistetaan ja tuetaan meidän ihmisiä siellä arjessa erilaisissa tilanteissa. Ja tietysti se muutoskyky vaatii meiltä sitä sopeutumiskykyä, selviytymistä, sopeutumiskykyä ja sitä oppimista. Ja sitä kautta niin me voidaan tukea myös toisiamme siinä yhdessä tiimeinä. Valmentava ote rakentaa siis käytännössä työhyvinvointia ja parantaa tuloksia ja vahvistaa totta kai sitä yhteistä suuntaa, mihin me ollaan menossa. No tällä kurssilla, mitä sä saat, kun sä tähän osallistut,
niin saat selkeää ja tutkittua tietoa, mikä auttaa sinua johtamaan valmentavalla tavalla. Mä tuon sulle myös niitä omakohtaisia kokemuksia ja esimerkkejä ja keinoja ja myös niitä, missä mä oon itse mokannut ja mitä sä voit tehdä paremmin. Täällä on mukana myös erilaisia tehtäviä ja pohdintoja, mutta saat myös niitä työkaluja, konkreettisia työkaluja, joilla pääset treenaamaan ja hyödyntämään näitä töissäsi. Tämä koulutus etenee moduleittain, sulle tulee viikoittain lisää tietoa ja sitten pääset sitä opiskelemaan ja soveltuu sen takia myös erittäin hyvin sinne työssä oppimiseksi myös käytännössä. Aloitetaan niistä perusperiaatteista, mitä se valmentava johtaminen on, ja edetään sitten niihin käytännön työkaluihin ja treeneihin. Ja meillä on tosiaan myös ryhmä coaching-hetkiä varattu. Yhdessä meille keskustellaan siellä ideoista, ajatuksista ja opeista, mitä me ollaan tällä kurssilla opittu. Ja sitten myöskin saatte kysyä asioita ja myös tuoda niitä omia haasteita ja omia onnistumisia myös esille. No tosiaan toivon, että tämä kurssi inspiroi sua ja antaa sulle näitä kaikkia, mitä tässä mainitsin. Ja erityisesti pääset kehittämään sitä omaa johtamisotetta. Siellä löytyy myös itsearviointia, missä lähdet tällä liikkeelle ja sitten lopussa myös siihen, että mitä sä oot oppinut. Ja että tämä kurssi tukisi sua myöskin sun matkalla kohti sitä vaikuttavampaa ja kestävämpää, ihmislähtöisempää johtamista. Lämpimästi tervetuloa mukaan ja nähdään siellä kurssialustalla. Moikka!